Olen Jani Kokko ja toimin Keski-Suomen hyvinvointialueen aluevaltuuston puheenjohtajana. Tehtävä tässä roolissa on ensisijaisesti se, että saa niiden 69 valtuutetun ja kaikkien puolueiden niin kuin näkökulmia tuotua mahdollisimman hyvin esille ja muodostettua sitten sitä yhteistä näkemystä kaikkien niin kuin keskisuomalaisten palveluntarvitsijoiden parhaaksi. Meidät on ensisijassa ainakin itse näen, että valittu keskisuomalaiset valinneet meidät heidän niin kuin etujensa ja hyvinvointinsa turvaajaksi, emmekä edusta yksittäisiä kuntia. Yritämme nähdä koko maakunnan kokonaisuuteen ja se on oikeastaan ainoa keino, millä nämä palvelutkin saadaan toimimaan mahdollisimman hyvin, että ne palvelevat sitten keskisuomalaisia. Keskeisimpiä tavoitteita, mihin pyrimme, niin on se, että palvelut ovat saavutettavia ja saatavilla, ne toimivat tulevaisuudessa huomattavasti paremmin kuin nykyisin ja toiseksi, että meillä on riittävä henkilöstö sitten näiden palveluiden järjestämiseen. On riittävästi lääkäreitä, sairaanhoitajia, sosiaalialan ammattilaisia tekemässä sitä työtä, että tähän tullaan tulevaisuudessa kyllä panostamaan erilaisilla keinoilla. No esimerkiksi työhyvinvointiin, henkilöstön työssä jaksamiseen, kouluttautumiseen tarjotaan niin kuin erilaisia mahdollisuuksia kehittyä siinä omassa työssä ja edistyä urallaan, niin katsomme, että ainakin nämä voisivat olla jo muutamia keinoja, että millä sitä työntekijöiden niin kuin pitovoimaa saadaan vahvistettua ja ehkä sitten voitaisiin laajentaa vaikka Keski-Suomessa kouluissa tapahtuvaa harjoittelupaikkojen tarjoamista Keski-Suomessa. Että tämä voisi olla yksi keino sitten saada sitä henkilöstöä myös lisää. Itse olen pyrkinyt tässä roolissa siihen, että meillä olisi mahdollisimman avoimet väylät, oli sitten kysymys ihan niistä tavallisista kansalaisista, mutta myös niin kuin järjestöihin, yrityksiin, jotka toimivat sote-kentällä, kuntiin ja oikeastaan niin kuin kaikkiin toimijoihin, koska niin kuin yksin me emme niin kuin tätä hyvinvointialuetta rakenna, vaan tämä muodostuu niin kuin isommasta kokonaisuudesta ja koen, että se on varsinkin näin valtuuston näkökulmasta ensiarvoisen tärkeää, että säilyy semmoinen hyvä keskusteluyhteys niin kuin näihin kaikkiin osapuoliin.